Hei, oikein ihanaa finaaliviikon loppua. Nyt se vihdoin ja viimein päättyy. Just puhuttiin Suvin kanssa, tuntuu, että selviytyjät on kestänyt 2,5 vuotta TV:ssä. Kyllä. Mutta vielä 2 jakson verran pidetään huippukivaa täällä. Ja kuten tiedätte, niin Viherkasvi on edelleen elossa. Tuotteet on säilynyt pöydällä. Ja jos sinä haluat shoppailla mahtavia alennuksia vielä tämän viikonlopun ajan, niin nyt sitten toi inboxi, sieltä klikkaatte vaan tuotteita ostoskoriin. Suvi, kiitos, että saavuit paikalle. Kiitos sulle kutsusta. Kaikki me ollaan kutsuttu, mutta kukaan ei ole suostunut tulemaan. Mä oon sit se ainoa, joka tulee. Mä oon ilmeisesti polttanut siltani. Hei, sun taival selviytyjissä päättyi. Tää oli vähän niin kuin herätti paljon kysymyksiä ihmisissä. No joo, näin se taisi tehdä. Et siis mähän käsikirjoitin itseni ulos. Hei, tein samoin tuossa muutama jakso sitten. Niin, totta, muuten meitä yhdistää nyt tääkin. Että. Mut mitä hittoa, koska nyt läpi tämän kauden on juteltu tästä naisten liitosta, kyllä, minkä niinku päähahmona jopa niinku Marianne on häärännyt, niin jep, mitä hittoa, että se ei vaan niinku suostunut äänestämään Kristianiin. Ei, että hän käänsi naisten liitolle selän, ja siis joo, ymmärrän, tää on peliä ja näin poispäin, mutta että mun mielestä se oli jotenkin tosi omituinen pelimuuvi, koska hän itse vielä sitä ajoi, että hei, nyt tehdään historiaa, että ensimmäistä kertaa 3 naista finaaliin ja tällai. Ja sitten hän kuitenkin muutti täysin mielipiteensä, että rölli vei niin kuin, hänen sydämen selkeästi. Että aika selkeä tähän se niin kuin oli, että Marianne oli ihan meidän röllin pauloissa, mutta olin mä kyllä tosi pettynyt siihen, että meillä olisi oikeasti ollut mahdollisuus tehdä historiaa ja näin, mutta hän sitten tavallaan niin kuin teki semmoisen pelimuovin, että sit mun mielestä, niin kuin, no en mä tiedä. Niin, siis nimenomaan tässä oli mahdollisuus tehdä historiaa. Mä veikkaan, että jopa niin kuin, jos mennään maailmanlaajuisesti, kyllä, niin hirveän monessa, tai varmaan ei hirveän montaa tuotantokautta ole ollut, että olisi 3 naista ollut siis finaalissa. Ei, sepä se, ja se oli se meidän siis suunnitelma, ja sitten me oltiin niin kuin näin lähellä sitä, mutta sitten tavallaan niin kuin hän niin kuin pilasi tämän meidän historiallisen suunnitelman sillä, että hän ihastui rölliin. Että niin kuin, mutta ei, siis totta kai niin kuin jokainen tekee omat valintansa pelissä, mutta siis mä olin ihan äärimmäisen pettynyt, koska siis meillä olisi ollut mahdollisuus tosiaan tehdä historiaa, mutta ei sitten. Missä kohtaa sulle selvisi se, että Marianne ei tuu äänestään Krisua? No siis, oikeastaan siis aika myöhään. Niin kuin mä rupesin aistimaan jo ennen niin kuin edellistä heimoneuvostoa, että onkohan tämä nyt ihan näin niin kuin ollaan sovittu. Että semmoisia merkkejä alkoi olla niin kuin ilmassa, mutta sitten just niin kuin siinä niin kuin päivä ennen heimoneuvostoa mä tajusin sen, että se ei tule äänestää niin kuin Kristiania, vaan se äänestää enemmän mut ulos. Ja olin oikeassa sitten. Ja tämä on tosi outoa, koska niinku Mariannehän niinku siis hehkutti sua. Kyllä. Niinku läpit on, niinku mä muistan aina, Mariannehän oli se henkilö, joka jaksoi aina mainita sen, että sä lähdit selviytyjiin, sulla oli stringi pikkuhousut mukana ja Suvi on se, ketä on muuttanut kaikkien käsityksen itsestään niinku jotain, niin mitä hemmettiä siinä niinku sit oikein tapahtuu? Niin. En mä tiedä, siis niinku aika varmasti, no Kristianhan lupasi hänelle niinku finaalipaikan, jos niinku he pelaa yhteen ja tälleen näin, mutta siis mä luulen, että yksinkertaisesti tavallaan siis siinä on käynyt näin, että vaikka hän kuinka niin kuin fiilas mua ja oltiin liittolaisia ja näin, mutta et tuli sitten tämmöinen niin kuin ihastuminen tai siis silleen, niin kuin, että koska mikä muu tohon olisi voinut vaikuttaa. Enkä nyt meinaa siis sellaista ihastumista, että mitä ihastumisen normaalisti tarkoitetaan, mutta että siis joku tuommoinen tunnepohjainen juttuhan siinä on tapahtunut, koska niin kuin, eihän hän muuten olisi kääntänyt kelkkaansa tuolla tavalla. Mutta muistaaks silloin, kun mäkin olin vielä mukana tossa, niin mehän ei siinä ihan niinä viimeisinä päivinäkään, kun mäkin olin leirissä vielä, niin mehän juteltiin sunkaan aina, että Marianne ei voi luottaa. Joo, niin puhuttiin kyllä. Et se oli jotenkin niinku todella, todella selkeätä. Joo. No nythän meidän on pakko mennä sit vähän myös siihen, kun mä annoin amuletin, koska TV:ssähän ei näkynyt sitä kaikkea. Niin sähän siis, niin kun, mähän sanoin sulle silloin leirissä, että mä annan sulle amuletin ja sähän sanoit, että et anna. Että sähän vastustit sitä. Kyllä, niin vastustin. Ja sitten kun lopulta niin kun näin kävi, ja sitten sekin herätti vähän närää niin kun katsojissa, että kun me annettiin silloin uploadit, kun Artsi tippui, niin mehän ei annettu uploadeita siksi, että Artsi tippui, vaan ne uploadit oli sulle, että sä pystyit rakentamaan sen pelin uudestaan. Niin, kiitos siitä. Niin, et silloin niin kuin se naisten liitto taas tuli niin, sieltä. Kyllä, se tuli hetkellisesti siihen. Ja,
Ja se oli mulle siis semmoinen suuri erävoitto jo sekin, että niin kuin tavallaan selvisin siitä yhdestä pudotuksesta eteenpäin, koska sehän oli tavallaan aika selkeää, että mä olisin ollut se seuraava, joka lähtee, mutta sitten mä sain sen pelin käännettyä niin kuin siinä tai ja he myöskin hetkellisesti, niin kuin, eli Jolene ja Marianne muutti niin kuin pelistrategiaansa ja tälleen näin, mutta joo. Mutta se oli kyllä ihan hieno saavutus. Ja Archie, mun arkkivihollinen, mulle se oli suuri saavutus, että niinku hän lähti ekana. Hei, ja mun seuraava kysymys olikin Archista. Läpi kaudenhan siis nähtiin jo jaksossa yksi tyyliin, Archie oli silleen, että Suvi äänestetään ekana pojissa. Bye bye, tota, bitch. Joo. Ja Archie antoi susta aika niinku raflaavia kommentteja läpi kauden. Yep. Kaikkia näitä viidakon tähtöisiä juttuja kaikkiin, yep. Niin onko ne niinku... Onko ne niin kuin ärsyttänyt sua, vituttanut tai mikä sun tunne vai onko vaan naurannut niille? Siis no muahan niin kuin lähinnä vaan huvitti ne sen kommentit ja näin, mutta Artsi persoonana, siis no nythän me tullaan Artsin kanssa ihan hyvin juttuun, mutta että tuommoisissa olosuhteissa, niin siis persoonana hän oli mulle vaan punainen vaate ja jotenkin mä en vaan jostain syystä niin kuin vaan kestänyt sitä siellä, mutta anteeksi kielenkäyttö, mutta ja mähän olin samalla tavalla niin kuin Archilla, mutta en mä tiedä. Siis mä veikkaan, että jotenkin no kaksi tällaista taiteellista voimakasta persoonaa, niin me ei vaan mahuttu niin kuin samaan leiriin. Hei, no mitä nyt mennään sit suhun niin kuin, ja vaikka niin kuin nyt sanon myös itseni, eli kun on niin kuin selviytyjät julkaistu, niin mä veikkaan, että hirveän moni ihminen ei niin kuin olisi lyönyt niin kuin vetoa, että me ollaan esimerkiksi sunkaan niin kuin sen loppukahinoissa. Veikkaan kans. Niin millaista palautetta sä oot saanut läpi kauden, koska sähän siis pääsit aivan yltiö pitkälle? Siis no mitä enemmän niin kuin loppukauden on menty, niin siis kyllä mun inboxi on täytynyt kaikenlaisista viesteistä, mutta siellä on ollut tosi paljon positiivista niin kuin selviytyjen liittyen ja just sitä, että hei wow, että en ole ikinä suoraan sanottuna uskonut, että pääset noin pitkälle, mutta että sähän rokkaat niin kuin hemmetin hyvin ja ihmiset just on myöskin kertonut sitä aika paljon, että niiden käsitys minusta on muuttunut tosi paljon selviytyjen myötä, että mä en olekaan ehkä niin pinnallinen diiva kuin he ovat ajatelleet. Ja just tavallaan se, että miten sit niinku fyysisestihän mä en ollut selviytyissä siis todellakaan niinku vahvimmillani ja aika huonosti pärjäsinkin kisoissa, mutta tavallaan niinku just se, että miten ovelasti mä sitten pelasin tietäni kuitenkin eteenpäin koko aika, niin on tullut kyllä paljon positiivista. No kun tässähän tämän kauden edetessä on nähty, niinku, että reality-sarja voi niinku parhaimmillaan nostaa ihan uudelle levelille, yep. Tai sitten se voi viedä sut todella pohjalle, yep, niitäkin on nähty tämän kauden aikana. Kyllä. Niin miten esimerkiksi kun mietitään vaikka sun uraa ja niinku kaikkia musajuttuja ja kaikkia tällaista, niin onko tämä ollut niinku hyvää promoa nyt? On ollut hyvää promoa. Kyllä mulle selviytyjät oli ennemmin semmoinen positiivinen juttu uran kannalta kuin negatiivinen. Ei, ja sitten siis sarjassahan sitä ei näytetty. Mä en, niin kun mä veikkaan siis silleen, niin kun, mä tykkään kyllä siitä, mitä meidät esimerkiksi on käsikirjoitettu yep. siihen, että me ollaan oltu isossakin roolissa ja näin, kyllä. Mut sitä meidän peliä ei ole hirveästi näytetty. Ei olekaan. Että niin kun, koska mehän oikeasti sunkaan niin kun, aika paljon keskenämme just juteltiin ja siellä oli kyllä. siis kamerat seurasi meitä. Kyllä. Ja mehän kyllä aika hyvin tiedettiin, mitä tossa tulee käymään. Joo, ja siis niin kun, mä oon itse asiassa tohon liittyen saanut paljon viestejä just sitä, että sinä ja minä ollaan itse asiassa oltu niin kuin fiksuimpia kilpailijoita. Et kyllä siellä niin kuin aika paljon ihmiset on myöskin huomannut sen, että siis mehän laskelmoitiin sun kanssa tosi paljon ja yleensähän niin kuin kaikki, mitä me laskelmoitiin, niin meni aina just niin kuin mitä me oltiin niin kuin keskenämme puhuttu. Ja mun mielestä on kiva, sitä niin kuin näkyi hirveän vähän TV:ssä, mutta olen tosi niin kuin iloinen siitä, että ihmiset on kuitenkin sit nähneet, että hei, että tehän olitte niin kuin oikeasti ne niin kuin porukan, siis silleen, niin kuin, no ei voi sanoa niin kuin, ovelimmat, mutta tavallaan niin kuin, että ihmiset on kuitenkin nähnyt sen, että me aika hyvin osattiin niin kuin laskelmoida. Yksi, mikä mulla oli silloin, niin kuin, totta kai kun sitten selviytyjät loppui ja et, ei voinut tietää, että mitä niin kuin sarjaan tulee, niin yksi, mitä mä aina toivoin, että vittu, toivottavasti se näytetään ja se näytettiin sun haastattelussa silloin, kun oli tää ilta, kun mä lähdin sitten niin, pois, kyllä. Niin se, kun Archie ja niin kun Jolene koitti meille kaksi päivää kusettaa sitä, ja mehän aina sunkaan alettiin nauramaan, kun ne lähti, pitääkö ne meitä idioottina? Jep. Niin mä olin siitä niin tyytyväinen, että se näkyi myös sarjassa, kun sä sanoit siinä yhdessä haastattelussa, mikä oli päätynyt jaksoon asti, että nehän niinku bluffaa meitä, eihän siinä ole niinku mitään kahta sanaa. Niin, kyllä. Mut se oli kyllä niinku ihan uskomaton.
En mä tiedä. No mitä niin kun, jos mietitään nyt, niin kun, että sinne jäi 3 henkilöä. Jep. Niin, ketä sä toivoisit, että voittaa? Me nyt toki tiedetään, ketä voittaa, mutta niin kuin ihan silleen nyt fiiliksiä niitä viimeisiä päiviä, kun oltiin siellä leirissä tai sä oot ollut. No, mä toivoisin, että Jolene voittaisi, koska Marianne mun meni niin pahasti maku, että vaikka mä niinku pitkään toivoin, niinku, että jos tyli mä en voita, niin että se olisi niinku ollut Marianne, tai sitten myöhemminhän mä toivoin, että se olisi, kun meistä tuli liittolaiset niinku enemmän siinä. Mut, kyllä mä sen verran loukkaannuin siitä sen takin käännöstä, että en olisi suonut voittoa hänelle ja Jolinille vaan sen takia, että mun mielestä niin kuin käsittämätöntä, että tommonen niin kuin 19-vuotias niin kuin nuori tyttö, joka alkuun oli niin kuin tosi muiden vietävissä, niin hienosti nousi tietysti, sieltä pelaajana, niin mun mielestä olisi ollut, niin kuin, se olisi hienoa, jos niin kuin hän niin kuin veisi. Hei, no sitten Christian. Hän on pidetty nyt koko kauden niin kuin tämmöisenä niin kuin yltiösuorittajana, että hän voittaa tosi paljon kilpailuita ja kaikkea. Ja keskustelupalstoilla on ihan hemmetisti hämmästelty, ja myös minäkin hämmästelen vielä tänä päivänäkin, että miksi? Miksi me ei äänestetty häntä pois? No siis sepä se! Sitähän me kokeiltiin monta kertaa sunkin kanssa. Mutta katsotaan just tämä, että et niinku hän sai niin taitavasti puhuttua ihmisiä puolelleen. Että just niinku kaikki aina viime hetkellä niinku käänsit niinku sille ajatukselle kelkkaansa. Et kyllähän mekin sitä monta kertaa sanottiin, että nyt äänestetään Krisu pois. Mutta en mä tiedä, mä luulen, että siis hän vaan osaa hurmata ihmisiä. Hän osaa. Ja siis se on toki niinku hyvä taito selviytyä, mutta tämä on nähty monena vuonna, että semmoisia tosi vahvoja pelaajia, ei niinku, että ihan kuin jotenkin niinku ihmiset menis sieltä zombin lailla. Niin, eikö just näin? Joo, ja mun mielestä se oli todella typerää, että mähän yritin sitä, niinku, tai annoinkin jossain äänestyksessä, vaikka mä tiesin, että periaatteessa ihmiset ei tule äänestää, mutta siis tosi typerää, siis mun mielestä kans niinku, tosi tyhmää, että miksi niinku, ihmiset ei lähtenyt siihen, että äänestetään hänet niinku, pihalle. En ymmärrä. Itse olisin kyllä äänestänyt monta kertaa. No hei, mikä sitten selviytyi, oli mennyt muutama päivä. Sä heräsit aamulla, sulle silmät auennut, se oli pistänyt niinku, hyttyset yhdellä silmiin. Kyllä, joo, siis se oli hirveetä. Ja sitten just se, että kun kuitenkin tykkää yleensä niin kuin pitää itsensä silleen, niin kuin järkevän kivan näköisenä, niin siis olihan se niin kuin aivan hirveä ajatus, että sä muutenkin niin kuin oot siellä ilman meikkiä tukkapaskasena ja sitten tiedät sä tyyliin Suomen seuratui reality ja sitten sulla on tiedät sä niin kuin silmät turvannut umpeen. Ja... Mut mikä oli se niin kuin sun sarjan se hetki, kun sul oikeesti meni niin kuin, esimerkiksi oli tää tehtävä, missä Karoliina, Kristian ja Aleksi voitti saunan, niin oliko se sun niin kuin vaikein päivä selviytyä? Se oli, no ei itse asiassa sit loppuviimeen, vaikein päivä oli se päivä sen jälkeen, kun sä olit lähtenyt, niin silloin oli aivan hirveä sää, koko sen ohjelman niin kuin, hirvein sää, mitä koko ohjelman aikana siis se oli. Se oli ihan hirveä. Mä muistan, kun mä istuin vittu aamukahvilla meidän hotellin pihalla ja mä mietin vaan, että miten vittu te pärjää. Joo, siis se oli niin horror se sää silloin, että silloin mä niinku mietin, että nyt mä en enää jaksa, että nyt mulla niinku alkaa riittää. Ja sitten just kun sä olit lähtenyt veke ja sitten meillähän tuli Artsin kanssa yllättäen ihan hirveä riita niinku siinä jostain helvetin sadetakista. Niinku, siis. Mut päätyikö se TVC asti? No vitsi kun ei. Tää on niinku just, niinku Kristianin heimoneuvostossa puhuttiin just tästä, että et oikeasti kun niin paljon hyviä juttuja jää kameroiden ulkopuolelle ja myöskin paljon juttuja jää, niin kun, jos nyt miettii vaikka näitä selviytyjät kohuja, niin just se mitä TV:stä tulee ulos, niin sehän on vaan murto-osa. Että eihän ihmiset oikeasti niin kun tiedä, mitä siellä tapahtuu, miten me puhutaan toisillemme ja mitä kaikkea niin kun siellä on. Että siis se mikä välittyy niin kun katsojille asti, niin siis kun se on vaan niin kun jäävuoren huippu. Ja no just muun muassa tämä meidän riita. Jäi No mistä se riita tuli? Mä jotenkin rakastan Artsi vastaan Suvi. Siis riitahan tuli siitä, että mä olin jättänyt sadeviitan niin kuin mun makuupaikan perälle. Ja se oli semmoinen spotti, että mä tiesin, että se ei voi kastua, koska siitä meidän laavustahan tuli vähän vettä niin kuin läpi. Ja no sit mä lähdin poimimaan noita... Mä olin mennyt poimimaan siis mustikoita, sitten oli alkanut ihan hirveä sade just sillä aikaa, ja mä olin ihan littimärkeä, ihan siis saakelin kylmä, siis mä olin ihan hypotermian partaalla poimisin niitä mustikoita näin, ja sit mä olin tietysti ihan littimärkä, koska niinku oli alkanut sata vettä, ja sit mä menen sinne mun, tai laavuun ja sinne mun paikalle, että mä otan sen niinku mun
kuivan sadetakin. No, eihän sitä sadetakkiä sitten ollut siellä missään, mutta semmoinen hiekkainen litimärkä sadetakki oli sitten jätetty siihen niin kuin suoraan vesisateeseen. Ja mä siis tiedättekö, kun mulla alkoi kiehua, mä olin tälleen, että ei jumalauta, että niin kuin, mulla vaan on yksi nimi mielessä, kuka on saattanut olla niin huolimaton, että se on vahingossa ottanut sen mun kuivan sadeviitan sieltä. Ja sit mä näin, niin kuin Artsi tuli jostain metästä ja mä olin silleen, että jumalauta se sadetakki tänne. Ja sit mä tuli ihan hirveä riito, kun hän väitti, että ei hän ole sitä ottanut. Mä sanoin, että ei tässä ole vaihtoehtoja kuin sinä käytännössä. Et mä en vaan usko, että kukaan muu on niin huolimaton, että menee sinne mun paikalle ja tiedät, sä ottaa sieltä sen sadeviita. Ja siis me saatiin aivan hirveä riita. Siis oikeasti niin hirveä riita, että se oli näin lähellä, että me oikeasti niinku käy toisimme niinku käsiksi. Että Kristiana tuli siihen väliin, että nyt. Herra Jumala! Joo, että se lähti oikeasti lopuksi se riita. Mut niin vaan, Suvi kääntää sit seuraavana päivänä niin pelin uusiksi ja Artsi lähtee pihalle. Kun tossa selviytyissään on oikeasti taito se, kun mä tiesin, että kun mä lähdin sieltä, että sä jäät vitsin hankalaan tilanteeseen, mutta sit mä ajattelin, että selviytyisi kuitenkin niin kuin yksi niin kuin selviytymisen perusedellytys on se, että sen pakan saa saman tien käännettyä uudestaan. Niin kuin, että siellä ei vaan ole aikaa jäädä sen murehtimaan. Ei. Siellä pitää toimia kyllä heti. Ja mä uskoin aina, niin kun, ja mä sanoinkin sulle silloin laavulla, että että sinä saat niin kun Jolinin ja Mariannen puolelle. Et mä en usko, että mä olisin saanut niitä, tiiäksä, niin kun, että jos mä olisin pelastanut itteni, että sä olisit lähtenyt, niin mä olisin jäänyt sinne. Ja sitten mähän olisin ottanut sen kaiken, koska mä olin keksinyt sen valheen siitä superamuletista, että se oli mun syy. Niin mä en siis nähnyt mahdolliseksi sitä, että Jolin ja Marianne olisi ikinä niin kuin lähtenyt mun kelkkaa äänestämään Archieta pois. Niin, ei sitä voi tietää. Sitä ei voi tietää, aina voi jossitella, mutta mä jotenkin niin kuin turvaudun siihen, että mä olisin tippunut silloin niin kuin, sitten Archin sijaan. Niin se voi olla niin. Kyllä. Niin, koska tuossa taas sit, niin kuin Jolinilla, mulle ja Marianne taas sit meitä yhdisti se ajatus historiallisesta niin kuin finaalikolmikosta. Niin totta, ehkä sinä saat, jos sitä miettii noin, mutta Mut siis hitto, mitä ihan tahansa, niin kyllä mä jotenkin niin kun, kans mulla laski niin kun fiilikset jo Mariannesta monta niin kun jaksoa sitten siellä niin kun leirissä silloin. Koska just se, että kun siinä oli mahdollista teillä niin kun naisilla, mä en ajattele normielämässä niin, että miehet ja naiset. Joo, en mäkään. Mut sit jotenkin tossa kuitenkin, kun sitä oli vähän viljelty sitä naisten liittoa ja näin. Ja nyt siihen on niinku vittu, se on niinku tässä. Niinpä. Joo, eikö siis se sylätti mua siis niin paljon, että niinku mua harmitti, että Marianne sokaistui tolle jutulle, koska siis me oltais oikeesti tehty historiaa. Se olisi ollut niinku historiallista, että me oltais oltu siellä, mutta joo, siis kyllä mä arvosti niin paljon, siis mä olin niin vihanen. Että niinku ihan jo, siis totta kai itteni puolesta, mutta vaan just sen ajatuksen puolesta, että et sä nyt näe, mihin meillä on mahdollisuus, että let's make history together. Ja joo, se oli ärsyttävä. Ja mä muistan, kun sä tipuit sinne meidän hotellille ja jumalauta, kun sä annoit täyslaudallisen. Koska siinä kohtaa, kun me ollaan jurissa, niin mehän ei tiedetä, mitä teillä niinku tapahtuu leirissä. Yep. Eli kun sä tulit sen kaiken informaation kanssa, niin sehän sai sen jurin vähän niinku varpailleen niinku Mariannen suhteen. Kyllä. Että tiedätkö, niin kuin, että kaikki vaikuttaa kaikkeen, että sitä ei ehkä siellä pelissä niin kuin niinkään tajua. Näinpä. Että kaikki ne leirielämän jutut, niin nehän niin kuin sun mukana siirtyy sille jurille tietoon. Kyllä, just näinhän se on. Että toi on niin kuin helvetinmoista peliä, mitä pitäisi vähän niin kuin joka suuntaan osaa pelata. Niin. Sepä se. Ja sehän niin kuin siellä hulluuden partaalle melkein ajaa, kun sun pitää koko aika miettiä asioita niin monelta kantilta ja laskee oikeasti, että mikä on niin kuin järkevä muuvi, joka ei ammu sua niin kuin niskaa sitten myöskään. Se on taitolaji kyllä toi, selviytyjät. Se on taitolaji, mutta me sitten lomalle Loms lähdettiin ja karkkikauppaan. Karkkikauppaan. Siis ne oli ihan uskomattomia, niin meidän ostot. Oli, siis jo monia, menikö nyt yli jotain satoja euroja karkkeihin ja hampurilaisiin. Kaikkea, voi vitsi. Mulla on vieläkin joku video niin kuin susta ja sit sun karkkikaupan kuitista. Siis se oli 170 euroa ja mulla on edelleen niitä karkkeja kaapissa. Jostain kumman syystä ne on jäänyt syömättä. Mut hei, kiitos Suvi, että tulit meidän vieraaksi. Kiitos. Tää oli hauskaa. Joo. Ja niin joo, me yleensä jäätään ne top ja bottom palkinnot muuten tässä lopussa. Niinpä olikin. Elikkä nyt sitten huomiseen finaalijaksoon. Noniin. Eli kuka lähtee toppina? Eli sulla oli Jolin vai? Joo. Ketä mulla on?
No mä sanon, että mulla on Jolin on kanssa top. Mut kuka meillä on sit se Pottomi? Pottomi on Marianne. Marianne. Niin, no kun mäkin vähän, tää on niin kuin harmillista, mäkin niin, näen. Ei, kun mulla täysin meni vaan fiilikset ja maku. Mä olisin aikaisemmin sanonut Krisu, mutta on tempun jälkeen mä sanon sen takia. Mä soisin niin kuin ennemmin Krisulla sen voiton kuin Mariannelle. Totta. Mutta huomenna se päättyy, selviytyjät, Suomen finaali tulee 4:00 illalla. Ja myöskin sitten ensi viikolla me nähdään vielä meidän viimeisessä jaksossa. Silloin pidetään huippukivaa meidän tuoreen selviytyjän voittajan kanssa, kuka se sitten ikinä onkaan, menee ja tiedä. Joten ensi viikkoon, moi moi!